Tiistai keskipäivän jälkeistä aikaa ja 13. päivää. Nyt meidän siihen vittuulle saa teidän kiusaksenne tehdä noista. Ensinnäkin kaksi tiiliä on, jotka on ollut nyt, oiskohan vajaa 5 kuukautta ollut käytössä. Kyllä ne tietysti kuiteissa lukee, mutta en minä saatana niillä kuiteilla yhtään mitään sahaa. Ja tuo Stiika, joka nyt oikeastaan ajoi itsensä ensimmäiseksi, niin sitä en edes. Enpä ole tullut sitäkään ajatelleen, kuinka kauan se on ollut ja milloin se on tullut. Niin. Se on ollut eniten ehkä käytössä siihen, ja sitten tähän alkuun, kun tähän saakka viittiin kattoon, niin vaikka työ toi paskaa, älkää kommentoi joku siihen, että tekijäkin on paska. Silloin te menette henkilökohtaisuuksiin, vaikka se ei mene ihon alle, mutta sellaisen kommentin minä pyyhkäsin tänään pois. Et vaikka me tekisin paskaa noista töistä, mutta arvostelkaa niitä, mutta älkää henkilökohtaista, kuka tämä näyttää teille naamaa täällä videolla, niin älkää siitä sanoko paskaa, että jos tulee tuohon nenän eteen, niin sit voitte nähdä, kuinka paska minä osaan olla, jos minä haluan olla. Että tämä pieneen välikommenttiin. Että saatana ajatelkaa, mitä kirjoitatte. Minä otan henkilökohtaisuuksia, jos sanotaan minusta itsestäni jotain tollasta, että minä olen paska. Mistä saatanasta sinä voit tietää siellä toisella puolella, että olenko paska vai en? Näet vasta vittu räkänokka, olen minkä ikäinen tahansa, kun tulet tähän nenän eteen, että kuinka paska tässä oikeasti ollaan. En sano yhtä juttu. Meinasin vuolasta, mutta enpä vuolasi. Se oli siitä kommentista. Ja tälläkään kommentoiko ihan mitä sattuu, siis mitä henkilökohtaista. Töistä saatte sanoa ihan mitä tahansa. Sahoista saatte sanoa ihan mitä tahansa, että stiili on paska. Stiikaleite ei saatana yhtään mitään. Sen voitte sanoa. Mutta älkää menkö henkilökohtaisuuksiin, olkoon 3 lasit, olkoon 1 lasit, olkoon lukulasit tai itselle ihan oikeat optikon antamat. Me ei voida kukaan näyllemme eikä ulkonäyllemme mitään. Että painakaa nyt saatana mieleen se, kuka viittii muutama katella näitä. Muuten asiallisia jo onkin ollut kommentti. Että vaikka pystyisikin tekemään. No olkoot se. Mutta tosiaan kummassakaan stiikassa ei ole stiikassa, vittu kuin stiilissä, niin se ei ole yhtään minkään näköistä, vaikka niitä ei ole huuotettu täysillä kierroksilla. Ne ei ole karstaantunut ja mobiilin 2D-racing on se öljy, mitä minä tuonne tungen. En mitään stiikan omaa öljyä, kun stiilin omaa öljyä. Alkaa menee elimet sekaisin, niin en mitään stiilin omaa öljyä, jos Mopelin 2D-racingissä lukee, että ylittää vaatimukset, mitä jotkut kaksitahtivehkeet tarvii, niin onko sitten toi stiilin oma kaksitahtiöljy parempaa? Minä voisin kysyä. Et vittu se siitä saadaan sitten väitellä vaikka kuinka, mutta sitä on ajettu stiikan läpitte. Ja putken pää on harmaa. Mitä se kertoo silloin stiikasta ja palotapahtumasta? Tilhilöissä on vähän tummaa pakoaukossa sekä pakoputkien päissä ja muutenkin pakoputket palaneet, koska näette nyt ulkonäöstä jo, että jumalauta, niitä ei ole hangattu joka kerta, kun ne on sammutettu. Mutta ainoastaan se käyntihäiriö tulee silloin se käy liian rikkaalla, että se saattaa liata pakoputken päätä, kun se putsarikotelo, mikä siellä on, ja sitten se saatana viltti päällä, niin se kotelo on ihan täynnä puru, niin silloin se ei hengitä enää kunnolla. Mutta
Jos se on ihan yksinkertainen, kun en ole ehkä en laske itseäni siihen kategoriaan, niin silloin se huomaa käynnistä. Että nyt ei se joko kierrä tarpeeksi tai sitten ei se vaikka lähde käyntiin kunnolla. Niin sen huomaa sitten siitä, että kun se koppa on tukossa. Koppa, ei itse putsari ei välttämättä ole niin umpitukossa, että se ei hengittäisi, vaan se kotelo on täyteen. Ja osa mieltä tietysti tippunut pois sieltä. Olisi pitänyt ottaa saatanan 162 kuitenkin. Siinä on nimittäin parempi putsarijärjestelmä, niin tiedän vaikka suutuspäissä ostan. Niin. Mutta eihän noissa, on ihan sama olla kuin ne 32-30 jotain kuutioisia noissa tiilit ja toi stiika. Ei niissä mitään voimaa ole. Jos tuon saman 12-tuumaisen laipan laittaa vanhaan 0,25, niin voimaa niistä uupuu silleen, että ei nyt ole vielä tuota puolukarahkaa, niin tuota veissokarahkaa, niin ei ole 16 tuumasta, että silloin se pitäisi kyllä kytkeä tuonne 0,25 tai saa nyt nähdä, miten tämä kehittyy, että saatan teidän vittu kiusaksenne ostaa vielä sen 162 kiinni, niin katsoa minkälainen ränkkä se on. Siellä on nimittäin yksi laippa irtonaiseen, minkä voisi hyvin kytkeä siihen. Että minkälainen se olisi käsitellä. Mutta muutenkin toi on ajanut toi stiika nyt ohitte kaikkien näiden kummankin stiilin. No stiilejäkin onhan niitä käytetty, kaikkia on käytetty jokaisen, mutta enhän mä joka saatanan kertaa ollut, kun jotain karahkaa tehnyt, niin nämä kamerat päällä kuvaamassa, vaikka niistä toivottaisiin kuinka paljon sitä videota, niin Ei kerta kaikkiaan, ja kaikki niitä on käytetty, vaan näyttää niin siltä, että ne on seisonut jossain perkeleen pukukaapissa. Kaikki on niin paskasia, kun ei ole enää sellainen, että heti kun minä tulen tuolta lepikosta, niin silloin menee putsaan. Ei niitä putsailla enää. Ei, mutta kerta kaikkiaan, ainakaan nyt tästä on usein, ei mulla ole aikaa kiilottaa noita sahoja enää sen jälkeen, kun lopettaa. Ainut on, että silloin kun se alkaa tekee sitä käyntihäiriöä, jonka huomaa vallan hyvin, silloin toi yksi ruuvi tuolta auki ja ilmanputsari helvettiin ja se rätti ja sormi päälle ja puhaltaa sen kopan sieltä tyhjäksi ja muuten sisältä ja sen putsarin. Puhaltaa ihan paine ilmalla läpi, että siinä ei tarvitse mitään saatanan putsausvaahtoja kyllä käyttää. Tämä on minun mielipide. Se on ihan sama, mitä työ sanotte. Peskää vairilla, peskää millä tahansa ja ootelkaa viikko, mutta mulla ei ole aikaa ootella sitä ja ei ole kahta putsaria, laittaisin toisen tilalle. Ja sitten pistäisin sen tuonne pyykkinarulle kuivaan ja antaisin jossain helvetin lillukasuija. Eli ihan sama nyt mikä pesuaine. Pesuaineita löytyy ihan varmaan kotona parempia kuin mikä on tuohon putsariin tarkoitettu pesuaine. Niinhän ollaan kiihtymään tässä, huomaatteko? Mutta sitten on niinku stiikan putsari, niin ei tarvitse kuin päälliskoppa ruuilla auki, töhäyttää kerran sivuttain paineilmaa siihen päälle ja putsari on puhas. Sen voi tehdä silleen, vaikka se ei vielä mitään käyntihäiriöäkään. Mutta se on nyt jopa kulutuksen ja muunkin takia ajanut itse, vaikka ei kyllä stiilitkään yhtään mitään vie, niin Kiinan saha on vähän jäänyt nyt niin kuin toisarvoiseksi tonne. Tosin siinä on se 1/3 ketju ja laippakin, että se, että on sama nallen näköinen puukalikka, niin menee 2,5 tankillista tai 1 tankillinen stiilistä, niin ja 2,5 tankillista tuosta Kiinan saasta, niin se on pikkasen ero, mutta tosin siinä on yli 10 kuutioa enemmänkin ja voimaa enemmän. Että se jaksaa sitten tuolla 12-tuumaisella laipalla kyllä mennäkin. Ihan täysin toisella tapaa. Mutta. Tämä näistä, että mitä on suppeita kokemuksia stiilistä, nyt sanotaan 5 kuukaudelta suunnilleen. Voisi sanoa näin, jos ei niin 4,5 kuukautta sitten, niin ihan yksi hailee, niin kummatkin on pelannut täysin moitteetta. Ihan öljyn tulotkin, vaikka siellä on käytetty rapsiöljyä.
teräöljynä ja ei ole mitään palaneita laipankärkiä, vaikka tulisi kukatihruaa, koska siellä ei ole laipassa mitään kärkipyörää eikä mitään muutakaan. Niin että tällaisissa hommissa joku muu ajakaa metsurilla, jos huvittaa, ajakaa millä tahansa tavallisilla öljyillä, minä ajan pullaöljyllä, niin se on mukavampi siivota pois ja mukavampi siivota käsistä ja kaikista muista, että sillä voi vaikka hölvätä käsiä vielä sen öljyn. Mutta mitä nyt näistä? Olisihan näistä tietysti kiva tehdä jotain vielä enemmänkin sössötystä, niin saisi riieltyä näistä moottorisahoista siellä kommenteissa, että mikä nyt on mikäkin. Mutta tällaiseen käyttöön, mitä meinaatte tehdä, niin se on ihan sama tosiaan. Sahan merkillä ei ole väliä, niille ei tarvitse kumarrella, vaikka siellä on tuolla viltin takana nyt niin se hieno kyltti, mutta se ei vaikuta tähän yhtään mitään. Siellä pitäisi olla stiikan kyltti nyt niin toisella puolella. Sitähän on käytetty eniten. Niin. Mutta siellä pitää olla Nörsöpingin kylttikin. Ja ehkä Nolomaria, ehkä Tamforseja ja ehkä Brykenia, Brykke, koska niitä koneitakin on helvetisti, niin ei ole päässyt, ei ole kuulkaan päässyt vielä niin pitkälle, että alkaisi olemaan silleen sponsorointi, että alkaisi tulee lippuja joka perkeleen suunnalta, että ei, kyllä tolla. One moment, please. Ei tuolla 84 katsoja, mikä viimeiskin on tullut, niin ei sillä oikein vielä pääse sellaisille tuloille, että saisi noita sponsoreita joka potan. Ai saatana, kuulkaa, jos minä olisin tuohon samaa pätkää kaatanut yhden koivun tai kuusen tai männyn, niin kyllä jumalauta olisi katsottu enemmän sitä ja olisi kommentti vaikka kuinka paljon. Joo, päätyy vittu heittää noin helvettiin ja mikä viimeksi on kaluttu, niin minä vien nämä ihan oikein sinne säilöön, minne ne pitääkin viiä. Enkä ollutkaan käsisuorana niin kuin jonkun ton, mikä tää nyt on. Ekkon 3511 sen kanssa, että suoraan akujelpiltä helvetti, kun jätkä käsisuoraan koitti paljon sen saha painaa. Siinä kannoin käsi suoraan ehkä ainakin vähän matkaa, niin yli 5 kilon sahaa sentään täyteen tankattuun. Niin tällainen saatanan luuviulu. Siinä on viimeinen, mikä on tehty jostain saatanan. No ihan sama teille, mitä näyttelee. Pannaan johokkiin, kun ei ollut tän isompaa puuta. Mut vaikka sahat ovat menneet vuorten taa, niin kuitenkin stiileistä, stiikasta, tällaisessa touhussa ei minkäännäköistä moitetta. Mikä tärkeintä, tämä täytyy muistaa, että tämä on maksuton mainos, eikä ole sovittu kenenkään kanssa yhtään mitään. Ainakin täältä tulleet laipat sekä ketjut, ja niitä on ollut, ne on ollut siis oikeasti aika lailla eniten käytössä, niin niissä ei ole mitään ollut kyllä, että ne on ollut laultaa ihan sitä oikeaa stiilin laatua, että se niistä laipoista. Ja tuosta virmasta. Onkohan siellä, olisi pitänyt panna nauhoitus päälle tuoltakin, jos on toisesta suunnasta nauhoitettu, olisi tarvinnut turhaa pölpöttää tälle. Lärvieni en näytä, koska mitä ilmeisemmin siinä ei ole vittu mitään kateltavaa.
siinä on vielä teille yhdet halpikset, mitkä on toiminut täysin. Täysin moitteettomasti. Kukahan muu ei osta tällaisia, ne ostaa jotain muita merkkivehkeitä. Silloin ne on hyvin, niin on pelannut puhelut ja bluetoothit ja kaikki muut niissä. Vallan mainiosti. Ja jopa tällainenkin pyöri, vaikka ette uskois. No niin, siinä oli saha katselmus, miten on stiilit pelannut. Nörtsööppäristä en tiedä tuolla takaa pikkupillusta. Eli yläkahvasahasta sillä on saha kolmas tankilliin menossa, eikä ole mitään tarvetta vielä. Mutta kohta saattaa olla. Ei muuta kuin puoli aurinkoisiin tunnelmiin täältä happiteltasta ja hyvää tiistaipäivän jatkoa, jos tänään on tiistai. On. Luulisin, että on tiistai. Koska on 13 päivä. Niin. Ei muuta kuin. Muuta kuin. Ehkä näihin tunneihin, mutta täytyy ottaa toi kuitenkin niin tähän lopetukseen. Niin täältähän mitä kuvaa ennemmin. Jotain muuta. Siin. Ja nyt se on. Hyvää tiistaipäivän jatkoa teille sinne. Tää Lahtista, ei ku mitään syyllistä, kaipaa enkä Lahtista konekivääriä, mä kaipaan 16 laippaa. Terve!